Se on päivä 8, kun me luodaan sovellus, joka mullistaa terveyspalveluiden löydettävyyden Suomessa. Kuka sitten vastaa sun avunhuutoon avunhuuto.fi-palvelussa? Avunhuuto.fi-palvelussa sulle vastaa vaan sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilöiden keskusrekisteristä löytyviä terveydenhuollon ammattilaisia. Ne ammattilaiset, jotka löytyy avunhuuto.fi-palvelusta, on ensinnäkin tarkistettu, että he on päteviä. Eli sieltä ei löydy sitten ketään huuhaa-terapeuttia tai joka tarjoaa sulle jotain yksiharvishoitoa tai tämmöistä. Tällä hetkellä avunhuuto.fissä on rekisteröityneitä terveysalan ammattilaisia, fyssareita, hierojia, jalkaterapeutteja, sairaanhoitajia, osteopaatteja, eli tämmöisiä niin kuin tuki- ja liikuntaelinvaivoihin erikoistuneita ihmisiä. Eli käytännössä, jos sulla on jotain tuki- ja liikuntaelinvaivoja, niin kuin niska, hartia, kipuja, alaselkäkipuja, polvivaivoja tai tämmöisiä, tai yleisesti ottaen jotain kipuja, niin tämän tyyppisiin vaivoihin kannattaisi siis lähettää kysymyksiä.